Täällä on hirveän sotkusta anteeksi, mä tein eilen leipää ja mä en ehtinyt siivota keittiötä. Elikkä nyt on kyseessä siis toivospossaus. Mä oon toivostopossausta, jossa mä ruokin nämä kissat. Nää on siis, ei hirveän kauan sitä syönyt, nää nyt ei oikeesti oistaan nälkäisiä, mutta nää nyt on vaan tapana syödä ihan hulluna. Ja varsinkin Oskarilla se ei ole vielä oikein tottunut tähän tapaan. Eli mä annan siis tätä kissan pentumaitoa, eli toplaiskitenmilkkiä. Tää on ainoa tämmönen ruoka, mitä Winstonkin voi näistä normaaleista ruuista syödä, niin siksi meillä on tästä aina tämmöisenä herkkuna. Kuuluuko tää vähän vaikea kameran kanssa, jos on toisella kädellä. Toisella kädellä on laittamassa kissoja pois. Anteeksi, siis tämän takia mulla on yleensä molemmat kädet käytössä, kun mä ruokin. Ja nyt katsotaanpa Oskaria. Oskar on aivan maidon peitossa. Kuuluuko tää ällöttävä ähkintä sinne? Tää on niinku tämmönen kilpailu. Mä en siis todellakaan niinku näännytä näitä kissoja. Tämä on tosi vähän aikaa siitä, kun nää on syönyt. Nää nyt vaan siis yksinkertaisesti rakastaa ruokaa tosi paljon. Tää on tämmönen... Tää nyt varmaan sitten tässä lattia. Joo, yleensähän Bombo on tosiaan tässä myös mukana, mutta joo, Bombo on tosiaan nyt kipeänä, niin se ei oo täällä. Mutta Bombo ei oo siis todellakaan yhtä paha kuin nämä kaksi, et Bombo ei tulisi tassulla kaatamaan tota maitoannosta ja se ei oo jatkuvasti kerjäämässä ruokaa, se tunnistaa kun silloin nälkä ja milloin sillä ei oo, mutta nää on sit ihan omanlaiset tapauksensa. Oskar syö vähän useammin kuin muut kissat, kun se on vielä ihan pentu, mutta niin Winston syö 2 tai 3 päivässä normaalisti. Eikä tää ollut tehty. Oi hei, mun vielä näyttää. Meillä on tämmönen uusi keittiön kahvi. Tää on tosi harmi, että ostettiin tää nyt joku. Me ei tiedä, että me nyt oletettavasti tullaan aika pian muuttamaan, mutta niin tää kahvi kyllä tulee mukana. Tää on aivan mun lemppari. Ehkä vähän huono tällä videokameralla näyttää. Joo, se on meidän keittiön kahvi.